Asahi on tällainen kokonaisvaltainen hyvinvoinnin terveysliikuntatuote. Se hoitaa sekä kehoa että mieltä. Sitä on ollut kehittämässä liikunta-alan ihmisiä, lääketiedettä tuntevia ihmisiä. Ja siinä on otettu vaikutteita sekä itämaisista että länsimaisista liikuntamuodoista, mutta kaikki perustuu tämmöiseen tutkittuun tietoon. Asahi on tämmöinen matalan kynnyksen liikuntatuote, eli kuka tahansa voi koska tahansa aloittaa Asahin harrastuksen. Eli tähän ei ole sidottu mihinkään ikään tai ei tarvitse olla jonkun tietyn kuntoinen, jotta voisi aloittaa Asahin. Asahille tyypillistä on, että se tehdään hyvin rauhallisesti hengityksen tahtiin. Seistään liikkeissä, ei me tarvita mitään välineitä ja sitä voi oikeastaan tehdä melkein missä vaan. Asahi sopii aivan kaikille. Sitä voisi viedä päiväkotilapsille tai sitä voi viedä työpaikoille tai sitä voidaan tehdä vaikka vanhusten hoitopaikassa. Asahi-tunnit on ryhmäliikuntatunteja, eli siellä on oma pieni porukkansa. Vaikka olisit kotona siellä yksin, niin siellä Asahi-tunnilla siellä on monta kaveria, jotka on ihan samassa tilanteessa sun kanssa. Tule Asahi-tunnille, voit yllättyä positiivisesti. Tämä ei ole ollenkaan niin vaikeaa ja tähän on helppo koukuttua. Siinä saa keholiikuntaa ja mieli rauhoittuu siihen tekemiseen. Tuu mukaan sinne porukkaan tekemään Asahia. Tervetuloa!